Moikka. Tällä viikolla vietetään partioviikkoa ja se on perinteisesti sellainen viikko, kun partiolaiset kertoo omasta harrastuksestaan ja mitä kaikkea partio voikaan olla. Mä ajattelin, että mä kerron nyt hiukan partiopaidasta ja mitä kaikkea se voi kertoa siitä, ketä sitä partiopaitaa kantaa. Mä näytän täältä seikkailijan paidan hihasta, että mitä merkkejä tässä vasemmassa hihassa on. Täällä ylimpänä lukee tässä paidassa, että pöytyä. Se kertoo siitä, että tämän paidan omistaja on pöytyäläinen partiolainen. Sitten on tällainen seuraava vähän isompi merkki. Siinä lukee saviseutu. Se kertoo siitä, että tämän paidan omistaja kuuluu johonkin lippukuntaan, joka kuuluu saviseudun alueeseen. Sitten on seuraava tämmöinen sinikeltainen merkki, missä on ketun pää ja partiolilja. Se kertoo siitä, että kuulutaan Lounais-Suomen partiopiiriin. Sinivalkoinen merkki täällä kertoo, että tämän paidan omistaja on Suomesta. On suomalainen partiolainen ja kuuluu Suomen partiolaisiin. Ja sitten vielä kaikkein alimpana kaksi merkkiä kertoo siitä, että partio on ihan maailmanlaajuinen järjestö. Melkein jokaisessa maailman maassa on partiolaisia. Mitä kaikkea muuta tämä paita sitten voi kertoa? Täällä oikeassa hihassa mulla ei ole kuin yksi merkki, koska mä oon jo aikuinen partiolainen ja meillä tulee vähän vähemmän niitä merkkejä. Ja mä oon tosi laiska ompelemaan. Mulla on täällä vaan erätaitokurssin merkki. Sudenpennuilla ja seikkailijoilla, niillä varsinkin voi olla koko hiha täynnä merkkejä. Ne merkit kertoo siitä, että mitä kaikkea taitoja se partiolainen on opetellut partiossa. Sitten meillä aikuisilla partiolaisilla varsinkin saattaa taskuissa olla paljonkin erilaisia merkkejä. Täällä on merkki siitä, että mä oon käynyt partiojohtajan peruskurssin. Ja sitten Pyhän Yrjön solki, joka on sellainen ansiomerkki. Sen voi saada, kun on oikein partioaatteen hyväksi tehnyt töitä. Sellainen merkki. Ja täällä toisessa taskussa, täällä ylhäällä, mulla on tällaisia merkkejä, jotka on mulle itselle tärkeitä. Täällä on mun ensimmäisistä partiotaitokisoista merkki. 20 vuotta sitten oltiin partiotaitokisoissa. Se oli aika rankka ja hirmu kiva. Sitten on mun oman lippukunnan lippukuntapinssi Pölle. Ja lisäksi mä oon kiinnittänyt tänne myöskin sotainvaliidien ansiomerkki, jonka mä oon saanut partiolaisen. Sitten vanhemmilta partiolaisilta saatat vielä löytää tällaisen, kun tarkkailemassa, kun katsot niitä paitoja. Täällä on tämmöinen metallinen lupausmerkki. Tällaisia ei enää saa, vaan ne on ne maailmanliiton merkit, on ne lupausmerkit nykyään. Sitten täällä on myöskin tällainen kolmio, joka kertoo siitä, että mä oon seurakunnassa töissä. Ja vielä Kollaanin solki, joka annettiin aikoinaan laumajohtajalle. Ansiomerkki. Ja mitäs muuta? Valkoinen pillinaru kertoo siitä, että mä oon aikuinen partiolainen, partiojohtaja. Tällaisia voit partiopaidasta selvittää, kun sitä tarkastat. Oikein hyvää partioviikkoa!